No niin, eli nyt ollaan sitten, tätä sanotaan, tää on kartallekin merkitty muistaakseni hallaujaksi. Ja mä tässä keväällä otin videota, tää on semmonen, täällä tää on ihan tämmönen selkeästi 2 metriä leveä putomainen iso oja. Joten kartalle tää merkittäis isoks ojaks tai isoks putoks. Tää kuussa saa varoa pikkasen, kun tää on tältä puolella selvästi ryteikköisempää tää oja-alue. No niin, mennään tänne päin. Tää maasto on kyllä hyvin vaikea kulkussa, että niin kuin näette, niin mut tuolta se tulee sitten. Tossa on niin syvä ja jyrkkä toi reuna, että ei oo mitään mahdollisuutta hypätä tossa, ellei sit oo kenguru. Mä voin erikseen ottaa kuva siitä järkkärillä. Mennäs tänne myös, jos mahdollista. Näettekö? Tämmönen. Tommonen reuna. Tossa saa oikein kahlata yli nivusia asti tuossa putossa tai ojassa. Ei oo kyllä, täytyy ainoastaan tien puolelta pääsee tonne toiselle puolelle tätä ojaa. Sori, noin äskeiset aivopierut, niitä sattuu kelle tahansa. Ja siinä kotikatsomo huoma, aivopietu tarkoittaa hetkellissä tyhmää muistiajatussa tai vastaavaa, jonka sanoo sit ääneen. Ettei muussa yksinkertaista asiaa. Siitä tulee kai nimitys aivopietu, että tyhmä ajatus tai idea. Joo, tuo on tie ihan vieressä. Mutta koska tää on avoin alue, niin tähän saa mennä. Kunhan ei yritä hukuttaa itteensä tohon ojaan. Ite nimittäin se lähtis yrittäänkään ylitystä. Tässä on mitään siltaa ainakaan tässä. Ihan ryttyä tuollakin. Joo, tykäkkäähän jos piritte, minä silloin alkukevästä niin tai alkukevään lopulla, niin tältä puolen kuvannut yhtään mitään, toiselta puolen kylläkin. No niin, ja sitten toiselta puolen vielä erikseen otan videota. Kiitoksia katselusta. Laitetaan johonkin sit kuvia tästä. Johonkin sosiaaliseen mediaan, tai eli someen. Kiitoksia kaikille.